Joo, ja tervetuloa. Mä oon aloittamassa tällaista uutta haastetta. Mä sain just tänään, kun mä juoksin 6 kilsaa tuolla lenkillä, niin mä sain sellaisen ajatuksen, että mä haastasin itteni sillä, että 3 vuodessa, eli silloin kun mä oon 35-vuotias, mä olisin niin kuin maailman nopein content creator, eli YouTuberi. En siis 100 metrin matkalla, ISO speedit nää on niin hyvässä kunnossa, niin mä ajattelin, että niin kuin 5 kilsan matkalla mä olisin nopein. Sillä että mä juoksisin jotain sub 16 minuuttia, jotain tällaista. Mutta mun pitäisi treenaa about jotain ihan 10 kilsaa päivässä. Mä ajattelin, niinku, että mä oikeasti rupean treenaamaan kunnolla joka päivä. Ja sit kun talvi tulee, niin mä käyn vaan salilla, juoksen treadmilliin, teen kehon painotreeniä himassa siihen asti, kun mä saan salijäsenyyden. Ja sitten alan tekee kunnolla voimatreeniä, juoksen treadmilliin ja kaikkea tollasta. Ja nyt vielä kun on tää juoksukausi avoinna, niin mä ajattelin juosta 10 kilsaa päivässä. Mä en nyt pysty juoksemaan, koska mulla on vähän rakkoja. Mulla on pikkuvarpaas, tai yhdessä varpaassa rakkoja, ja sitten mulla on vasemmassa jalassa toinen rakko, niin mä en pysty oikein juoksemaan kunnolla. Mä ajattelin haastaa itseään, niin mä haastan kaikki muutkin content creatorit. Jos joku content creator katsoo tätä videoa, iso tai pieni content creator, mies tai nainen, niin haastakaa itseään ja yrittäkää tulla nopeammaksi content creatoriksi. Ihan sama millä matka, 100 metriä, 200 metriä, maratoni, whatever, mutta yrittäkää tulla nopeammaksi jollain matkalla. Tää on mun haaste ja mä yritän itse tulla niin nopeammaksi 35-vuotiaaksi content creatoriksi. Vähintään Suomen tasolla, mutta preferoin, että tulisin maailmanlaajuisesti niin content creatorista ainakin niin top ykköseksi 3 vuodessa, mutta se ei ole helposti saavutettavissa, mä kyllä tiedostan sen, mutta siis mä yritän parhaani. Mun base-kunto on ihan hyvä, mä juoksen tällä hetkellä 10 kilsaa, niin mulla menee ilman, että mä hengästyn, niin mä juoksen 6 minuuttia 30 sekuntia, joka on suht huono aika, mutta siis mä hengästy ollenkaan. Tänään mä juoksen 6,5 kilsaa, 6 minuuttia 9 sekuntia per kilometri average pace, mikä on aika huono lähtökohta, mutta siis mä ajattelin, että tässä rupeaa vähän treenaamaan, katsotaan miten menee. Mä rupean uppaamaan tänne contenttipäivityksiä, miten se menee se matka ja tällä. Mä yritän tehdä ainakin yhden videon viikosta mun upgrade progressista. Kiitos, katsot tätä videon, täältä tulee pelikontsaa, kaikkea musiikkikontsaa. Mä ajattelin rupea YouTubea uudestaan. Siis mun vanhalla kanavalla oli joku 500 kiloa näyttökertoja englanninkielisellä kanavalla. Ja tällä kanavalla on ollut jotain 10 kiloa about. Ennen kuin mä poistin kaikki videot, koska mulla oli vähän masennus tällaista, niin mä poistin kaikki mun videot ja näin. Et niitä ei ole enää jäljellä. Jollain tyypeillä on niitä mun niinku, pienellä dedikoituneella fanbaseilla, niin ne otti jotain mun vanhoja videoita, niin niitäkin voisi riuppaa joskus ihan läpään, mutta siis, mulla ei ole mitään kontsaa, mulla on kaikki kontsat hävitetty koneelta ja näin. Mä ajattelin aloittaa uudestaan uppaamaan oikeasti tästä matkasta sillä. Eli 35-vuotias fastest content creator, challenge accepted, motherfucker. Yeah, peace out, bros.